Sitä varten on toimisto olemassa. Itämereen rakennettavalle kaasuputkelle haetaan uutta reittiä Suomenlahdella. Saksalais-venäläinen rakennusyhtiö Nord Stream sanoo odottavansa Virolta lupaa merenpohjatutkimuksiin lähempänä Viron rannikkoa. Nord Streamista myös vakuutetaan, ettei putkelle tule aseellisia vartijoita eikä rajattua turva-aluetta. Itämeren kaasuputkihankkeen ympäristö- ja turvallisuusuhat olivat esillä vihreiden kansanedustaja Heidi Hautalan emännöimisessä seminaarissa, jossa näkemyksiä esittivät koti- ja ulkomaiset asiantuntijat. Kaasuputkelle on ehdotettu reittiä tismalleen Suomen ja Viron talousvesirajalla. Sitä on arvosteltu huonoksi, koska merenpohja on rikkonaista ja etelämpänä paljon tasaisempaa. Nyt kaasuyhtiö Nord Stream kertoo tutkivansa vaihtoehtoa. We will do seabed surveys as soon as we have the permission from Estonia. We will investigate the sea bottom, find an optimum route, and then compare that route with the route that we have already investigated in Finland, and then we leave it basically to the authorities to decide. Nord Streamin enemmistöomistaja on venäläisjätti Gazprom, joka sai viime kuussa Duumalta luvan omiin aseellisiin turvajoukkoihin. Itämeren ympärillä pelätään, että kaasuputken varjolla Venäjän laivasto ja jopa Gazpromin asemiehet ryhtyvät suorastaan huseeraamaan. Ei pelkoa, sanoo Nord Stream. There is first of all no need for special security operation, and then there are the national coast guards, and that's their responsibility to deal with these things. No, there will be no security zone. There will be no anchor drop zone on top of that pipeline, but there will be no other limitations like restrictions to trawling, fishing. Presidentti Vladimir Putin kuitenkin pitää Itämeren laivastonsa tärkeänä tehtävänä tulevan kaasuputken suojaamista. Ja kun nykyjohtoa arvioivat venäläistoimittajat kuvaavat rahasampo Gazpromia valtioksi valtiossa, olisi ollut kiinnostavaa saada Nord Streamin vakuutuksille Venäjän tuki. Paikalle kutsuttu suurlähettiläs ei kuitenkaan päässyt tilaisuuteen. Ruotsin porvaripuolueet aikovat syksyllä hillitä rajua pakolaisvirtaa.